Olen Anette Nyholm, sosiaalipsykologi ja ratkaisukeskeinen psykoterapeutti. Tässä videossa esittelen lavastetun terapiaistunnon avulla, miten ratkaisukeskeinen menetelmä toimii käytännössä. Ratkaisukeskeinen terapia on yleensä lyhytkestoista, asiakkaan tarpeesta riippuen 1–10 kertaa. Mikä olisi hyvä tulos tästä istunnosta tänään? No tietysti ei olisi enää paha olla. Mutta kyllä mä sen verran olen lukenut. Ja ratkaisukeskeiselle terapialle on luonteenomaista asiakaslähtöisyys, käytännöllisyys. Jos mietitään tällaista skaalaa 1–10, jossa 1 edustaa tämmöistä täydellistä alakuloisuutta ja 10 oikein hyvää fiilistä, niin missä vaiheessa olet omasta mielestäsi tällä hetkellä? Tulevaisuuteen suuntautuminen, voimavaralähtöisyys, edistyksen huomioiminen, uusien näkökulmien etsiminen sekä luovuus. Tunnetko ketään sellaista oikein viisasta ihmistä tai tiedät, joka osaisi antaa hyviä neuvoja? Keskustelun painopiste on asiakkaan voimavaroissa ja siinä, miten hän voi näitä voimavaroja hyödyntäen ratkaista ongelmiaan. Mitä muita ilon pilkahduksia sinun elämässäsi on tällä hetkellä, paitsi lapset ja työ? Se on tietysti niin, mä en voi olla alleviivaamatta liikaa sitä, että fokus on hyvän tulevaisuuden kartoittamisessa ja tuon tulevaisuuden toteuttamiseksi tarvittavien keinojen identifioimisessa. Mietitäänpä sellaista tilannetta, että vuoden päästä niin joku vanha tuttu ottaa sinuun yhteyttä ja kysyy sulta, että miten menee. Ja sun pitäisi vastata hänelle, sanotaan nyt vaikka, että mailitse, että mitä sulle tällä hetkellä kuuluu vuoden päästä, niin mitä sä hänelle kertoisit? Jos mä kirjoittaisin Jukalle, niin mä luulen, että mä kirjoittaisin hänelle, että mä oon päässyt jossain määrin jaloilleni. Ongelmien taustat ja syyt ovat pienemmässä roolissa. Haluaisin kirjoittaa hänelle vielä sen viestin loppuun, että PS, mä oon löytänyt naisen. Niin mä luulen, että mä haluaisin kirjoittaa. Voisiko ratkaisukeskeinen terapia toimia sinulle? Ota yhteyttä.